No niin, tänään Minecraftia pelaamassa ja tässä on minun serveri. Tämä ei ole multiplayer-serveri. Ja täällä on muutama sellainen jutskan tai redstone jutska, jonka olen matkinut suoraan sanottuna Exceliltä ja Jopilta, koska heillä on erittäin paljon hyviä redstone, no miten se nyt sanoisi, redstone juttuja. Ja tässä on sitten minun tenniskenttäni. Käytän sitä sanalla tai nimellä Wimbledon. Oho, kentällä on nyt päässyt. Mistäs kentällä nyt noin paljon noita tyyppejä pääsee? No tosta tietenkin. Tohon täytyy laittaa yksi aito vielä. Fucking bitch. Ja sitten varmaan tostakin pääsee. Noi tyypit. Laitetaan vielä tohonkin, niin ei varmuuden vuoksi pääse. No, täällä on pien hulikaanijoukko kuitenkin täällä kentällä. Eli tässä on mun niin sanottu Wimbledon. Siinä ei oo mitään sellaisia muita redstone juttuja paitsi, no, pukuhuoneissa. Tässä toi ei varsinaisesti oo mikään redstone juttu. Mutta täällä on ihan helppo tämmönen vessanpönttö. Ja sitten tässä tää hiton suihku. Noin. Sitten pelaajat aina käy pelin jälkeen täällä. Sitten se saa suljettu tosta noin. Ton mä oon ihan keksinyt ite, että sitä mä en oo keksinyt miltään Jopilta tai Exceliltä tai keneltäkään muutakaan. Sitten mennään tänne mun hotellin puolelle. Tää on kokonaan, tai lähes kokonaan timantista tehty. Ja tässä on Excelin ja Jopin tekemä liukuovi. Tai ei ne sitä ole tehnyt, mutta kössitty Exceliltä ja Jopilta toi. Ja tää on ihan tämmönen normaali hotelli. Tää on kans nää samat vessat ja vessanpöntöt, niin sitä on osa semmonen vippi. Joo, toi on niinku telkkari. Tämmösiä huoneita ja sitten on semmosia ihan normihuoneita, missä on vaan sänky ja vessa. Täältä pääsee tonne ylös, mutta sen pitäisi tulla joskus toinen kerros. Kattoo, niin jaksaako tehdä. Sitten täällä on mun ravintola, mikä kun tää ei ollut ennen rauhallisella, niin täällä kävi kaikki nää enderit ja nää, niin tää oli ihan tuhoutunut, enkä mä jaksanut. Tää on erittäin hurja ruokavalik, tai erittäin paljon ruokaa tarjolla. Ennen tästä keittiöstä tuli sen takia niin iso, kun täällä oli ennen sellainen, mikä se nyt oli, niin sanottu savustus, tai niin sanottu savustuspönttö, mikä oli pelkästään savukone. Sekin oli Exceliltä ja Jopilta, mutta sitten kun tuli tää päivitys, niin se ei enää toiminut. Ja sitten kun tää oli ihan tuhoutunut, niin mä en jaksanut kaikkea tehdä uusiksi. Kun Endermanit oli vähän käynyt täällä näin rikkomassa paikkoja. Mennään täältä ovesta nyt, ei mennä katon kautta. Sitten tässä on sellainen, mikä kannattaa tehdä tähän survivaliin. Tää cobblestone kone. Tääkin on Exceliltä ja Jopilta tehty. Eli tähän painelaaton päälle, kun menet seisomaan, niin tuolta rupeaa tulemaan cobblestoneja. Normaalisti ihan siitä pitäisi tulla obsidiaania. Tai siis se obsidiaani tulee vaan siten, kun kaataa vettä laavan päälle. Nyt mä en kaada vettä tohon laavan päällä, vaan se
menee siihen itse siihen päälle. Ja sitten kun mä menen pois tosta, niin sitten tää loppuu. No niin, ja tässä on sitten mä oon ite nää taideteokset kaikki tehnyt. Creeperi, Enderman, no toi zombie, se on ainut mikä näyttää vähän erilaiselta tai epänormaalilta, mutta kyllä sekin siitä tunnistaa. Ja sitten tässä on possuja. Tää kana oli yllättävän helppo. No, tää nyt on kans aika helppo. Sitten tää on mun majakka. Tääkin on kanssa kössitty Exceliltä ja Jopilta tää majakan valo. Ja sitten toimii kans mulla tähystystornina. Mä täältä tiiräilen, että mitä noi tekee. Ja sitten ai niin, sitten mulla on vielä se yksi ansakin tässä. Tässä on tämmönen ansa. Onneksi tää on luovalla nimellä Delaa. Tämmönen niin, että kun juoksee tästä vaan nopeasti, niin kato kun tossa on noi painelaatat. Ja kun sä täältä tulet nopeasti, niin et sä huomaa niitä painelaattoja siinä. Toi on hyvä silloin kun tää ei ollut vielä rauhallisella, niin kaikki nää mobit ja noi meni tänne. Mut se toimii vaan niin, että menee täältä suunnasta. Se ei tuolta suunnasta toimi, kun mä en sinne viittinyt tehdä sellaista. No niin, ja sitten tää. Toivottavasti tästä äänet niin kuulee. Meneehän se tossa nyt ton verran vaikka. Tää on yks mun lemppari. Ja tästä täytyy aina lähteä. Tuolta ei voi lähteä, kun se on lopetuspaikka. No niin, sitten lähdetään tästä. Tää on tämmönen, siinä vaan tunnisteraiteja sillä, kun siinähän kun menee kaivosvaunu, niin noissa tunnistusraiteissa niin se antaa punakivisignaalin. Mä tein sitten tommosen siihen. Ja sitten tähän junarataan kuuluu toi majakka. Ja sitten tää taideteoskin näkyy tässä. Näin. Tää aika pitkä. Tää käy taas jokaisen kylän talon katolla tää mun junarata. Mä tein kerran kaverin tykönä tällaisen, mutta mä en tehnyt tänne tätä loppuun. Koska mä en tiedä mikä toi ihme, kun joku löis mua. Mä en tiedä mikä se ihme ääni siinä. Sitten tää on tämmönen pimeähkö huoneisto tai tällainen, mikä tää nyt on. No kuitenkin tää junarata ja tuolla on sit semmonen tämän kurvin takana. Tää on kaivosvaunut. Vois vaikka vähän hajottaa niitä tästä näin, että pääsee pois joskus. Ja sitten täältä pääsee vaan pois. Tää on hieno tästä näin, kun se tippuu täältä, se kaivosvaunu. Niin se alkaa heti vetämään sitä tosta. Ja sit kun täällä mä tykkään näistä aika paljon. No en saakeen kaivosvaunu. Ha! Se yksi. No niin, tässä tää kylästä. Tästä kuuluu aika messevät äänet tästä. Tää valo, se ei mene kovin pitkällä, koska mä tein sen väärästä tosta valojutusta. Mä koitan löytää sen, mistä se olisi alunperin pitänyt tehdä. Se on nyt tosta hehkosuudesta, että olisiko se ollut tästä hornahielestä? Ei tunne laskeudu.
mitä tuolla sisällä. Kyllä se tälläkin näköjään käy. Itse asiassa tää on ehkä vähän valoisampikin jopa. Eli tosta puuttuu vielä noin 2 tai tässähän pitäisi olla 2 kerrosta tuota hiekkaa. Tää yläpuolella niin se kuuluu, tää on tämmöset kivat puolet taas alas. Vähän täälläkin on muutama villakersi. Idiotit! Että tuo... Lopettakaa niissä. No. Nähdään ensi jaksossa.